Siis tämä on paikka, jossa on moja tällä kertaa täällä. No niin, nyt me kuotan taas videota. En tiedä mitä nyt. Tiedä, me ei saa tämän kameran hyvin, niin nyt kuvaan vähän erilaisemman videon. Minä olen tullut vähän haavoja. No siitä voi, niin joo. Tämä on osa yksi tämmöistä yksinkulkelua. Mutta niin, joo, mutta seuraavassa videossa sitten nähdään. Heippa!